On 12. päivä heinäkuuta, kello on vajaa 4. Eksy hereillä jo. Tässä punanokan vieressä näkee eksy kasvan kuukaudessa pali. Punanokka omapäinen, mutta turvallinen kaveri. Linnuilla suur vaihtelu nukkumisessa. Kesällä muutama tunti, silloin tällä. Talvel 18 tuntia yhtpäät, kun on pimiä ja kylmää. Osa on vielä enempikin horroksessa. Nukkuminen tärki kaikille elollisille. Kukkasekki nukkuu. Ilmeisesti ihmisellä eniten ongelmi nukkumisen kanssa, kun on kaiken maailman keinovaloja, vihrykkejä. Tulee kaunis päivä, aurinko noussut jo. Lamme elämä vilkast, lokin poikasil tullut iso kokoero, pienempi on syrjitty ruoan kanssa. Joka tilanteessa eksy hoita itses, ja mä muistan se sanoa. Kuinka paljon se tekee terveytes ettei itses hoitoa. Sillä ei ole lääkäri eikä lääkkei. Talon varjo on näkyisiin. Kello on 6 aamusta. Kukkase kukosta. Kasvin lisääntymiskeino. Kurjekin tullut taas. Kyyhkysen luomu, ruispellos, rukki jyvä kehittyn, sisällä jo vähän valkoista maitoa muistuttavaa, maistuu jo sepelkyyhkyille. Kurjet näke, kyyhkyset. Onneksi ei ole ollut rajuja ukkosilmoja, ja sateita ovat löysässä laossa, pystytään puimaan noin kuukauden päästä. Kurki kohtelias syö reunalta, melkein ojasta. Jos kyyhkysiä tulee liikaa, on ne hätistettävä pois. Eksy nukkuu edelleen. Kurjen kohteliaisuus loppui. On mentävä pellolle, kuin kyyhkysetkin. Jyviä syömään. Syömisessä vielä ongelmia. Jyvä tai tähkä kerrallaan. Näköjään menee koko tähkä kerralla. On luonnollista, että linnut aamuvirkkuja häiriöitä paljon vähemmän kuin päivällä. Ruismaa viljavampi kuin koskaan. Helteet ja kosteus suosineet ruista. Eksy paljon punanokan kanssa. Antaa merkkiä, että lähdetäis muualle. Eksyllä paljon ystäviä lammessa. Kun näkee, että tuon kauroja, tulee se punanokan viereen. On hieno tulla ruokkimaan eksyä. Se ääntelee, vaan tien melu vähän häiritsee äänittämistä.
Ääntä tulee vielä syödessäkin. Sorsat odottavat minun lähtöäni. Eksy nukkuu usein. Tänään paljon punanokan seurassa. Mitä erikoista kuvassa? Eksyn tekemät renkaat. Renkasmaiset aallot. Taito sekin. Eksyn. Puhdistus ja sukiminen ei laannu. Tarttuu jo katsojinkin. Teenkö kaikkeni hyvinvointini eteen? Vihdoin eksy yletty jo punanokan nokkaan. Jotain viestiä siinä yritetään sanoa. En ymmärrä. Uni, paras lääke monen vaivaan. On jo ilta 10, pitkä päivä takana, uusi edessä.